No, mistään näistä, mitä nyt näe tapahtuvan, niin ei kansalaisille seuraa mitään hyvää. Tänne Että on tuota tullut tuota muutama kysymys. Haluatko sä ottaa näitä? joo. Tästähän on monennäköistä toi pienempää tutkimusta ihmiset tehnyt. Ja mäkin olen itse sen verran sekaantunut asiaan, että yrittäjänä mä, silloin kun mulla oli oikeudenkäyntejä, niin mä pyysin verotodistusta, jotta mä olisin päässyt oikeusavun piiriin. Niin mä sain verotodistuksen, jonka mä tiesin olevan virheellinen, koska samana vuonna mulle tuli kolme eri verotuspäätöstä. Eli mulla oli kolme eri verottajan antamaa todistusta mun tuloista ja kaikki oli todistuksia. Mä pistin siitä pyynnön, että jos mä käytän verottajalta saatua todistusta, jonka mä tiedän virheelliseksi, syyllistynkö mä rikokseen? Mä en saanut mistään viranomaisesta mitään vastausta. Ja sitten on erinäisiä muita pikkujuttuja, mutta mä en ole näihin sillä ei puuttunut, että Marjapodissa kirja ja se tapausselostus, että jos sen lukee, niin se on ihan omanlaisensa. Mutta Joo, mutta tämä kirja on saatavilla jostain kumminkin. Osaatko sanoa? on mun mielestä, se on, tuli takaisin myyntiin sen EIT-päätöksen jälkeen. Joo. Ja samalla kun se Ketolaisen piikkikirja on yksityisessä myyjissä muutaman paikkaa. Mä sain omani ostettua Kokemäeltä. Joo. Mä en itse nimeä, sanaa paikkojen nimeä, mistä mä sen ostin. Se on. Täytyisi pyytää lupaa ensin tämmöiseen lähetykseen. Mutta ihan oikeasti kyllä niitä löytyy. Kyllähän esimerkiksi 10 vuotta sitten oli verottajalla semmoinen tuo hommako harmaa talous, musta tulevaisuus, jossa verovaroin verottaja mollasi pizzeria yrittäjiä. Kun me tein tästä tutkintapyynnön julkisen sanan neuvostoon, niin kas kumman ne radiomainokset hävisivät. Ja siinä luki, että tätä ei voida ottaa tutkittavaksi, koska sulla ei ole ylhäällä, mihin kellon aikaa se tuli siltä. Siis verottaja maksama ilmoitus, jossa mollattiin pizzeria yrittäjiä ihan oikein niin radiossa. Siitä on noin 10 vuotta aikaa. Tein siitä tutkintapyynnön julkisena neuvostoon, mutta sitä ei koskaan käsitelty. Mutta se oli ihmeellistä, että ei mennyt pari päivää, niin sitä ei enää tullut. Se on tämmöistä, mä en tietoa mä kerännyt, mutta se, siis tämä on tämän kokonaisuuden kannalta, mitä mä oon nyt kerännyt, niin se on merkityksellinen juttu. Merkityksellistä on se, että tällä hetkellä esimerkiksi yrityksiä ajetaan alas valtionhallinnon toimiin. Minä nyt kerron, jos täällä on pienyrittäjäkanavilla, Suomeen on viime kesänä ensimmäinen 6. viime vuonna tuli voimaan sellainen kuin työhyvinvointilaki. Oletteko kuulleet? Onko toimittu? Eli jokaisesta työntekijästä pitää tehdä henkilökohtainen työhyvinvointisuunnitelma. Okei, kuulostaa taas hyvältä. Aivelin taustoja. Jos sä työterveyshuollon suunnitelman yhteydessä teetät terveysjätillä tämän suunnitelman, terveysjätti laskuttaa pian 10-15 hengen yritystä tästä 5-7 000 euroa tästä tutkimuksesta. Sitten siellä on käärme. Lakiin on laitettu pykälä. Jos lakia rikotaan törkeästi, yritykselle voidaan tuomita yhteisösakko. Yhteisösakko on sakko,
joka on maksimissaan 10% yrityksen liikevaihdosta. Tässä taloustilanteessa tällä melkein pieni kuin jokainen pieni yritys kaatuu. Lisäksi työn johtaja, joka ei ole lakia noudattanut, voidaan tuomita vielä henkilökohtaiseen sakkoon, eli rikossakkoon. Laki on tehty näin. Nyt media, päämediakenttä on tästä laista täysin hiljaa. Nyt kun menee pari vuotta, yrityksessä joku työntekijä hakee burnout-lomaa. Sitten huomataan, että teillä tutkimus tekemättä, kun sinä et edes tiennyt siitä, niin yritys voidaan kaataa tällä yhteisössä. Tämä on niin raadullista. Ne yrittäjät, jotka on avin automaattipostituslistalla, on tämän tiedon saaneet. Niitä on vaan hirveän vähän. Ja päämedia ei työhyvinvointilaista ole juuri mitään puhunut. Ja tämä tausta, mikä täällä on, että sakko, eli rahaa valtiolla lisää. Ja kuluja pienyrittäjille lisää. Ja terveys ja teille rahaa lisää. Tämä on tätä samaa kottia. Tapaturmavakuutusrahat ja sairauskulurahastorahat siirretään terveysjätille. Sitten tulee tämä työhyvinvointilaki. Yrittäjän rahaa siirretään terveysjäteille. Muutama vuosi takaisin terveyskeskuksia kiellettiin pitämästä työterveyshuoltoa. Meilläkin oli erittäin yrityksessä silloin erittäin toimiva työterveyshuolto terveyskeskuksesta, joka oli lähipaikka. Se kiellettiin lainsäädännöllä. Terveyskeskukset myi työterveyshuoltosysteemin pois. Ja nyt niiden liikevaihto putosi. Ja nyt ollaan hätäkärsimässä. Eli kaikki lainsäädäntö, mitä tehdään, niin kaikki ajaa samaa päämäärään. Rahavirrat menee samoihin taskuihin. Joo, siis liittyy tähän sun aiheeseen, eli verottajan konkurssiin ajama pienyrittäjä täällä. Joten huomat on, että nyt pyyhitään toiminimet ja pienyritykset kartalta. Joo, ja itsekin tein sen, niin kuin sen ratkaisun, koska tuli tämä koronahässäkkä ja tämä, ja sitten yrityksen, niin kuin, mulla oli just silloin, että mulla oli vasta aloitettu yritys ennen vielä sitä koronaa. Joo. Ja sitten se korona vei ne harvatkin asiakkaat, ja sitten mä tiesin näistä toimenpiteistä, että tämä on ihan tarkoituksellista tämän koronan välillä. Tästä en tiennyt, mitä sä toit esille, mutta kumminkin on ajatus, että tätä niin kuin haetaan, ja sitten mä en halunnut niin kuin itselleni tehdä henkilökohtaista lainaa yhtään enempää. Mä halusin vaan lopettaa sen yrityksen sitten. Että sitten mä voin kertoa tositapauksista. Joo. Vuodelta 2017. 2017 saimme vakuutusyhtiöltä postia, ja oli silloin vielä työntekijöitä, että olkaa yhteydessä vakuutusyhtiön uuden vakuutusmuodon saamiseksi. Ette enää 1.1.2018 kuulu yrityksenne maksaman tapaturmavakuutuksen piiriin. Eli pienyrittäjät erotettiin oman yrityksen työntekijöiden tapaturmavakuutusjärjestelmästä. Yrittäjille oma järjestelmä ja työntekijöille oma järjestelmä. Taas kerran minä painelin koneen ääreen ja lukeskelin näitä lakitekstejä. No, meikäläisen tapauksessa on semmoinen omistusosuus yrityksestä, jotta tapaturmavakuutus ei ole edes pakollinen. Mutta työmaalla, rakennustyömaalla pitää olla tapaturmavakuutus, sinne ei ole muuten asia. Minä otin paikallisesta yhtiöstä minulle ja muille tapaturmavakuutuksen ympärivuorokautisen, jossa on sellainen päiväraha, millä nippanopo pärjää. Niin tämä vakuutus, meitä oli kolmesi. Kolmen yrittäjällä tämä vakuutus maksoi 2100 € vuodessa. Ja minä ajattelin, että nyt on kaikki kunnossa.
Kahden viikon päästä vanhasta vakuutusyhtiöstä tuli lasku. Yrittäjän lakisääteinen tapaturmavakuutus 7500. Mulla taas pikkusen rupesi lämpö nousee. Minä soitin, tai siis yritin soittaa henkilölle, jonka numero ja nimi oli papereissa. Minulle ei vastattu. Onkohan minut kerrottu, jos sä jo tiedetään, että kuka sieltä tulee Lenjoivikki. Niin aina menin sihteerille. Minä ilmoitin siellä, että miksi meillä on lähetetty lasku vakuutuksesta, jota emme ole ottaneet, emmekä aio ottaa. Niin sitten tuli kahden viikon päästä hyvityslasku. Mä olin silloin paikallisen yrittäjäyhdistyksen hallituksen jäsen, jossa ominaisuudessa minä otin yhteyttä pääkallopaikkaan Helsinkiin. Nyt nopeasti tämä tieto teidän lehtee yrittäjille, että heiltä yritetään rahastaa osalta yrittäjistä, jotka siis on samanlaisessa prosenttiosuudessa kuin minäkin, niin 2,5-kertaista tapaturmavakuutusmaksua siihen verrattuna, millä sä pärjäsit. Tämä sähköposti niin katosi ilman. Kuka ei vastannut? Koska järjestössä on veffiläinen toimi. Edunvalvojamme on tosiasiassa myyre. Tämä ei ole ainoa tapaus. Eli mä olen ilmoittanut sitten julkisesti. Kollegoiden piiristä ympäri maata samat havainnot, palkattu verotoimistoihin ihan uusia erikoisagentteja tehtailemaan sarjatyönä toiminimille ja mikroyrityksille konkursseja 2023-2024 vuosille. Joo, kyllä. Siis kaikki on. Ja sitten nyt kun tässä tutkimuksessa ruodismissa oli, että tämä perinnöllisiä alttiuksia, ainakin tämä sikapiikki altisti. Niin mulla on tässä WHO myöntää. Vaikka pahenee, WHO myöntää syöpätapauksen määrän valtavan kasvun. Eli tämä on julkista tutkimusta. Syöpätapaukset tulee nousemaan. En ota nyt kantaa tähän, mistä se on. Mutta se tullaan laittamaan yrittäjien syyksi ja rahastamaan yrittäjien työterveyshuolto. Laki oli vielä voimassa, mutta se on tulossa. Plasmauksen, hitsaukset ja muiden syöpävääristen työmenetelmien työskentelytilojen pitoisuudet on laitettu niin pieniksi, että ne on lähes mahdoton toteuttaa. Saadaan helposti tilanne, jos joku työntekijä sairastuu syöpään, niin sitten katsotaan, että laki on rikottu. Se menee jopa rikosoikeuspuolelle, mutta kuitenkin työterveyshuollon puolelle. Työterveysmaksut tulevat yrittäjille nousemaan, siis työntekijän osalta. Sitten saadaan tämä syyllisyys, että nyt pienarit aiheutti nämä syövät. Mutta siellä on pieni mielenkiintoisuus tässä laissa. Tämä ei koske kuparivalimoja, kupariliiketoimintaa tämä laki. Siellä saa päästää entiseen malliin. Kukahan on ollut tätä lakia tekemässä, kukaan maksaa? Siis tämä pikku homma kertoo sen, että tässäkin on käärme. Ja joku iso yritys on nyt katsonut, että ei meiltä tuosta kivoa tulla. Sitä ei tule yhteen pieneen toimialaan, tai siis isommin toimialaan, kun kuparia tarvitaan sodan käynnissä. Niin sitä se ei koske. Se koskee muita. Tämäkin taas kertoo sen yhtenä tässä vyyhdissä, millaisessa maassa on elämä. Eli se on kerran viikossa, kun tulee jotain tämmöistä tietoa.
joka tajuaa, kun on näitä tutkinut 20 vuotta, pystyy yhdistämään, että mikä vaikutus tällä tulee olemaan ja mitä sillä agendaa sillä ajetaan. Yrittäjät on otettu rahaa ja muilta, jotta saataisiin julkista taloutta vahvistettua. Koska Suomen julkinen talous on väkimäärään nähden, Sveitsiin nähden, kymmenkertainen. Täällä on virkamiehen kymmenkertainen määrä. Suomen veroprosentti on maailman korkein. Ei, tämä ei voi johtaa muu kuin kaaukseen. Mä voin kertoa, että näistä noin 100 haastatelusta, joiden panttikirjat oli yritetty jättää pankin nimiin, 10 on minulle suoraan sanonut, että jos maksettua taloa tai mökkiä tullaan viemään, häneltä löytyy hirvikiväri tai haulikko. Suoraan sanonut näin. Eli se on parempi, että ihmiset hakisivat ne panttikirjat pois, niin me nähtäisiin sitten, että mikä pankki on se kaiken isoin kupla. 90-luvulla kaatu pankki, mitä ei ole vieläkään pystytty tutkimaan mukamassa. Nyt jos kaatuu isompi rysäys, niin tällä järjestelmällä tai järjestelmää ei saada muutettua. Mitä ei koskaan tutkita. Jokainen huolehtii nyt omistaan. Sanon suoraan. Olen taisteluni käynyt, mutta sitten tällä isommalla levelillä taistelu jatkuu. Mä en luovuta, vaikka ystäviä on tässä kaatunut. En nyt sano nimiä. Ihan just. Tässä en ota kantaa sen. Ei vielä, koska en tiedä.